Tervetuloa seuraamaan Sisu Extreme 2026 kilpailuvideota ja tää vuosi on vähän erilainen. Nyt ajetaan sähköpyörällä ja tehdään tämmönen testi Talarialle, että miten tuolla pääsee siellä. En oo tosiaan nyt ajanut syksystä lähtien, eli mitä tässä nyt 9 kuukautta, niin en oo ajanut ollenkaan. Menin kouluun ja myin pyörä pois, että tässä on ollut nyt tästä tämmöstä luovaa taukoa ja se on ollut ihan jees. Kattelin noita Sisun markkinointikuvia Instassa ja sit siellä oli mun kuva käytössä ja siitä se innostus sitten lähti, että miten pääsis ajamaan vaikka ei pyörää. Sitten otin puhelimen käteen ja soitin muutaman puhelun ja nyt sitten tossa on Talaria ja mulla on vielä pari päivää aikaa reenata. Eilen ehdin käydä jo tunnia ajamassa tolla ja vaikuttaa mielenkiintoiselta, ellen sanois. Mitään valtavia odotuksia mulla ei oo siihen kisaan, että lähdetään nyt pitää hauskaa ja jos siinä sivussa vähän yrittäis puskea itteen epämukavuusalueelle ja sitä kautta vähän tulosta tehdä, mutta mennään ensisijaisesti pitää hauskaa. Ai mitä fiiliksiä tuosta pyörästä ennakkoon, niin kyllä se vähän mietitytti se takajarru, että se on tuolla kädessä, että miten se sitten istuu. Ja sitten toinen tietenkin, että kun ei ole kytkintä, niin miten sitten pystyy noihin kinkamiin ja tommosiin lähtee, että otetaan siitä ennen Sisua selvää ja eiköhän me tuolla päästä, vaikka ei ole kytkintä, niin sitten joutuu vähän muokkaamaan sitä ajotyyliä. Että en usko, että on mikään ongelma. Pari päivää vielä tässä pystyy ajaa ja eiköhän me vaan tehdä tuttavuutta ton pyörän kanssa. Et just kokeillaan sitä, kun ei ole kytkintä, että miten ne kinkamat nousee ilman kytkintä, niin ehkä se on se juttu, että pääsis niinku sinuiksi sen kanssa. Se kytkimen kanssa se kinkama, se tulee niin selkärangasta, että joutuu todennäköisesti vähän jumppaa tekemään sen kanssa. Eiköhän mennä treenaamaan ja katsotaan, että minkälaista se meno on tällä sähkövatkaimella. Voiko noin sanoa? En tiedä. Semmoinen. Tämmönen paikka, mihin mä käyttäisin tuplaplippiä, niin kytkimellä mä käytän 2 kertaa kytkintä. Eli ensimmäisen kerran ja sitten toisen kerran ammun. Nyt kun meillä ei oo kytkintä, niin kokeillaan miten se käy. Pakki on erittäin hyvä. Ehkä vähän mietityttää. En oo mennyt tällä nimittäin noin isoa pykälää vielä. Okei.
tämmönen mitä tässä nyt on reilu metri. Ihan hyvin nousi. Ei ongelma. Hellivuoreen saavuttu kisapaikalle. Pyörä katsastettu ja varikko rakennettu. Kohta lähdetään vetää. Katsotaan miten toi akku kestää. Se kiinnostaa eniten, että mitä Ruokijärvellä meni se 2 tuntia yksi akku. Että katsotaan joutuuko vaihtaa 2 kertaa vai yhden kerran. Mutta todennäköisesti se on 2. Lähdetään siitä liikkeelle. Tosi kuiva on, mikä on hyvä meille, koska jos olisi märkää, niin tarvisi enempi sitä kytkintä, niin se on tosi hyvä. Sitten tuolla rinteessä näkyy lumiosuus, tullaan alaspäin. Ihan mielenkiintoinen juttu. Mut en mä höpötä tän enempää, mennään vetää vaan ja katsotaan kisan jälkeen miten kävi. Niin se sähkökaloria näyttää siellä heti kuitenkin 3 parhaan joukossa olevan hyvin selkeä sähkövoimalla. Minuutti on tässä sitten näiden 2 ryhmän välissä. Silverluokkaa ja luokkaa, niin se lähtee sitten 2 minuuttia kultaan. Hei, mä oon pannut 10. Ok. Hyvä. Se oli noin jyrkkä.
25 pinnaa meni. Semmoinen kannattaa nakata auto. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Mori. Onko katsojilla kivaa? Hyvä. Mulla ei oo niin. Come on! Helposti menee. Let's go! Mites jalkatappi? Komeesti. Let's go, Jeppo! Kymmenen. Hyvin jaksaa vielä. Timuri on 8 perässä. Tosta voi lopettaa. No, mites kuinka rikki on nivuset, että tulee roikottaa toista? Massa ollaan. Seuraava päivä. Kisasta sen verran meni ihan suunnitellusti puoleen väliin asti, että ykkös- ja kakkoskierros meni hienosti. Olin ykköskiekan jälkeen vielä ensimmäinen. Toki siinä oli Tonilla jotain ohjelmaa ja näin poispäin, mutta ekan kierron jälkeen eka ja tokalla kierroksella niin meni ihan hyvin. Toni tuli ohi ainoastaan siinä ja sitten kolmannen kierroksen alkuun niin ajoin semmoseen kinkamaa, mikä oli ehkä metrin korkea, 90 astetta. Nostin keulan pikkusen liian korkealle, niin sitten ei ponnannut mua ylös, vaan sitten tavallaan meni pohjan kautta ja siinä sitten mulla tippui toi vasen jalkatappi siitä, niin vaikeutti kyllä aika lailla menoa. Pieni epätoivo iski kyllä siinä. No, ei siinä. Sitten jatkettiin yhdellä jalkatapilla ja mentiin kaikki paikat käytännössä istualteen, että joissain paikoissa kyllä mietti, että miten tää voi mennä niin kuin istualteen ylös, mutta kyllä vaan kaikki paikat tuli lopulta. Muutamaa paikkaa joutui pari kertaa ottaa silloin, kun oli yksi jalkatappi enää jäljellä. Lopputulos 3. sijaa. Erittäin tyytyväinen tähän. Nimenomaan kaikesta huolimatta, mitä tuolla kävi. Että joutui sen puolet kisaa ja melkein 2 tuntia ajaa yhdellä jalkatapilla ja istualteen, niin ihan hyvin meni. Pyörästä sen verran. Kuivaa oli, niin kuin sanottu, niin toimi just niin kuin pitääkin. Oli kivaa ja erittäin kevyt. Jotenkin oli siellä kallioissa niin kevyt heiluttaa keulaa minne haluaa ja näin. Sitten miinuspuoli tietenkin niin ehkä, no sekin on totuttelukysymys, että kun feilaa johonkin mäkeen, niin sitten se lähtee niinku
valumaan käytännössä alaspäin, kun siinä ei ota vaihe vastaan. Niin saattaa tuottaa vaarallisia paikkoja ainakin alkuun, kun ei ole sitä selkärangassa sitä, että se jarrukahva painetaan pohjaan. Polttisvehkeissä taas päästetään, että se ottaa sen vaihe. Yksi semmonen tilanne oli siellä, kun ajoi istualta johonkin jyrkempään nousuun ja ei mennytkään. Ja pikkusen tultiin pakilla taaksepäin, mutta ei onneksi käynyt. Kuski jaksoi ihan hyvin kisa-ajan, mutta nyt seuraavana päivänä niin on kyllä, kaikki paikat on kyllä ihan kipeät, että on tyyliin kontannut saada kotona, että pääsee eteenpäin. Ei kai mulla muuta. Toivottavasti pidit videosta